Mitä jos sä laitat yhden trusterisen hanurin ja yhden takaraivoon? Missä se slenderi on? Siellä se taas näkyy. Tölkki perseessä taas. Mihin se hävis? Ai tonneka! Miten tehokas raketti se oikein? Mitä se hävis? No se meni niin helvetin lujaa. Onko se tuolla? Nyt tulee. Tuolla lentää joku. Itse. Tuolla nurkas päin. Eiku ei se ei ollut se. Nurkassa. Nyt se on ilmassa. It's a bird, it's a plane, it's super slender. Mie saa sitä kiinni. Aina se lentää tuolla tuseeksi vallat, kun on komeetta.